Hyvää huomenta. Eilen laitoin ensimmäisen YouTube-arvonnan käyntiin ja se oli aika hämmentävä, koska varmaan aika moni ihmettelee, tai oikeastaan ärsyntyykö meikäläinen arpoo joka paikassa, mutta hei, sehän toimii ihan mahtavasti. Sieltä tuli sen 600-700 uutta tilaajaa ja aivan älyttömän hieno juttu. Itse en nyt joudu kauheasti siihen arvontahommaan keskittyä. Meillä on aivan järjetön jouluun valmistujainen täällä kaupassa menossa. Kamaa tulee joka paikkaan lisää ja se on aina hauska, kun täällä joutuu niinku käytännössä arpoon tuo tavaramäärä aivan niinku lottoriviin tai minkä tahansa vakioveikkaukseen. Meillä on 600 henkeä vakituisesti asukkaita täällä kylässä ja nyt kun ylläs täyttyy, niin niitä tulee toistakymmentä tuhatta ihmistä ja on ulkomaalaisia ja on ollut kotimaisia ja ties vaikka minkä maalaisia. Ja mulla on täällä tosi hyviä työntekijöitä, jotka parhaansa mukaan tekee tilaukset, että saadaan kamaa hyllyyn, mutta kyllä se nyt täytyy sanoa, että se loppujen lopuksi ihan tehdään veikkaamalla. Tietenkin viime vuosien tuloksilla on oma merkityksensä, että niistä saapii jonkun verran pohjaa, mutta muuten se menee aivan heittämällä. Mutta joo, se niistä jo rinoista. Niin, ne arpajaissysteemit. Oletteko te muuten törvänneet ennen YouTube-arpajaisiin? Itse en ainakaan ole. Se on enemmän tämmöistä höpinää. Ja en me nyt tätä aiokkaan minä ihan niinku arpakanavana pitää. Et kyllähän tässä pitää niinku jotakin sisältöäkin keksiä, mutta tänä aamuna mulla ei oikeastaan mitään muuta sisältöä ole kuin nämä arpajaiset. Eli me arvon nyt 4x50 € lahjakortteja. Ja ne voipi käyttää täällä meidän liikkeessä joko verkossa tai sitten tuolla täällä. Ja kyllähän me voidaan postittaakin, että jos on jotakin tiettyä hupparia, pipoa tai mitä ikinä mielessä, niin mulla on täällä nämä voittajat. Ja lähdetään liikkeelle. Ensimmäinen voittaja meidän YouTube-arvonnassa on tämmönen kuin Galervo 80. Onneksi olkoon Galervo. Täytyy tutustua sinun videoihin vähän tarkemmin ja tsiikata, mitä sä oot tehnyt. Ootas, me joudun parkkeeraan kohta tuohon vaateosastolle. Tänään lähdössä tosiaan Tampereelle vielä ajamaan. Käydään joulunvietossa siellä ja tullaan heti miten takaisin. Mut. Seuraavana on sitten semmonen kuin Hobittimies. Onneksi olkoon. Täräytähän yhteystietoja. 50 setti lähti sullekin. Sitten on kaksi naista. Tämmönenkö Ninian oma kanava. Onneksi olkoon Ninian oma kanava. Ja sitten on tämmönenkö Elina Kiili. Onneksi olkoon Elina Kiili. Te kaikki voititte 50 lahjakortit tänne meidän putiikkiin. Ja ei kai siinä. En mene nyt keksi. Minun pitäisi lähteä vielä katsoa, kun työhärron tuolla koulusta pääsee tuonne. Miten tämä nyt pätkii näin paljon? Varmaan siksi, kun on aivan herännyt justi ja silmät on muurautunut kiinni. Monesti tuntuu aivan niin kuin kipeänä. Onko sulla niin kuin vaikeuksia startata aamuisin vai lähteekö ihan noin vai? Mitä mieltä oot? Onko niinku parraa jo ees? Joo, ei mitään. Hauskaa lauantaita ja tosiaan onneksi olkoon voittajille. Ottakaa yhteyttä tähän jouninkauppa@gmail.com ja suositelkaa kavereillekin, että täällä tämä häröökauppias nyt on YouTube-kanavalla ja sanoo, että klikaakkaa. Ja jos jaksoit katsoa loppuun asti, niin heitä kommenttia. Sano kaveri, että tulee tilaamaan, koska jos parhaalle kommentoijalle lähtee jotakin hyvää, tietenkin. Mut palataan ja hyvää viikonloppua ja onnellista joulualusta ja iloista pääsiäistä. Hei!